Eli yksi niin kuin olennaisia asia, mitä mä itse painotan, on ote, eli miten mailasta pidetään kiinni. Se vaikuttaa tosi moneen asiaan, mutta toki niin kuin se, että miten maila käyttäytyy ja miten saadaan sinne niin kuin osumaan mahdollisimman hyvä teho ja myöskin sitten maila toistettavasti tulee osumaan. Eli jokaisella oikeasti mä näkisin, että ei yhtä oikeaa otetta, että on muutama sellainen tunnusmerkki hyvään otteeseen ja jokaisen vähän riippuu kehon rakenteesta, miten esimerkiksi olkanivelet, kyynän rannenivelet toimii. Ja jos lähdetään ihan niin kuin tuosta ylemmästä otekädestä ja katsoo, että missä tämän mailan tulisi levätä, niin yksi tärkeä asia, että se tulee tuonne riittävästi sormille, vähän sormen yläpuolelle, että saadaan kämmenpohjan lihastoon päälle. Et mä näkisin, että jokainen löytää oma otteen, niin maila on kevyt liikuttaa, että vasen käsi on kyynärpäästä suorana, ja jos lähdetään tästä ranteesta nostaa mailaa ylös alas, niin se on helppoa ja kevyt liikuttaa. Et esimerkiksi jos se jää vähän väärään kohtaan tai on omalle rakenteelle liian heikko, esimerkiksi niin, että rystyset on kääntynyt tonne alaspäin, niin kun tätä lähtee nostamaan, niin se tuntuu aika paljon enemmän se paine täällä käsivarressa ja olkavarressa. Eli silloin kun se on mahdollisimman kevyt, niin sieltä löytyy se oikea ote. Siitä kannattaa lähteä kokeilemaan, ja sitten jos esimerkiksi tästä voidaan vähän katsoa, että jos mä lähden tästä vaan ojentaa mailaa suoraan, niin tuo lapa pysyy aika suorana. Että jos mulla on esimerkiksi nyt vastaavasti ote kääntynyt itselle vähän liikaa päälle, kun mä työnnän sen suoraksi, niin tämä maila tuppaa kiertymään tuolta lavaosalta. Eli silloin tämä ei ole ihan istuva ote mulle. Eli tässä olisi esimerkiksi mulle sellainen aika neutraali vasemman käden ote. Mun on helppo liikuttaa täältä ranteesta, ja jos mä ojennan käden tälle ihan rentona suoraksi, niin silloin lapa pysyy suorana, ei tule minkäännäköistä kiertoa